sitten putsattaisiin vanteita. Eli siinä on pari tämmöistä epätoivosta kehää, jotka on. Tiedän miten näkyy, mutta aika huonokuntoisia. On tehty tämmöinen uumallinen ruosteimuri ja toista päästä kiinni, etteivät kaaju ja nippu sitelle. Pantu niput yhteen ja katsotaan mitä lähtee tapahtumaan. Pikkuhän lisää. Sitten vaan ruvetaan imemään kehistä koloista ruostetta pois. Silloin tällöin pyöräytetään ohi menneen, kun kuljetaan. Tarkoitus on, että epätoivoiset kovat paakut, mitä joutuisi ruimeissa ruveta hakkaamaan, ne irtoaisi omia aikojaan noista kehistä. Saisi vaan pyyhkiä ja pestä pois. Kuivata ja laittaa maali. Katsotaan, tuleeko tästä mitään. No niin, ruostepuuroa syntyy. Se on tuommoinen lilluvahto kelluu ja vanteet on puhistunut palan matkaa. Sitten olisi taas aika pyöräyttää. Virta päältä. Irti. Aika hyvin on lähtenyt jo. Pikkusen näkyy ruostetta vielä siellä täällä. Ei muuta kuin lisää. Siinä on ruostepuurua, mitä vanteesta on irron. Paksuja kokkareita. Silikkaa ruostetta. Huhtas taas. Lähtee mitä lähtee. No niin, johan tulee taas pätkän matkaa mennään. Vanteesta muuten irtos maali tuossa, noita tämmöisiä vihreitä Venäjän maalin palasia, niin otin tuossa välihuhtelun vanteille, niin lähti maalit irti ihan kun V-llä paino tulemaan. Haittaakse. Pikkuviralla keitto on jatkunut pari päivää. Kehiä on silloin tällöin pyöräytetty ja puuro on hävinnyt ja vesi on kirkastunut. Kehät on kirkkaassa vessa. Prosessi pysähtyy siinä vaiheessa, kun ruoste loppuu. Eli ei ole enää mitään irrotettavaa ainetta. Katsotaanpas, minkälaista jälkiä on tullut. Ruoste on pois. Mustaa oksidia jäljellä. Kehät on melkein puhtaat metallisia, harjausta vailla. Eli pikkusen kauemman aikaa kun jaksaa antaa olla, niin aika hyvin se näköjään ottaa kaiken irti. Vaikuttaa aika hyvältä. Vähän riaus tehtynä, pesu. Tuon verran jäi maalia vanteeseen kiinni. Muuten
menivät ihan metallille. Siellä missä oli täysin syvä musta ruostunut osa, niin musta oksidi jäljellä. Eli nyt mitä tehdään, niin kuivataan ja vetään joku semmonen maali päälle, joka pikkusen kestää ruostetta alla. Pysäyttää sitten sen lopun. Ja tää on itse asiassa näitä on käyttökunnostetut vanteet, ettei näistä mitään huippua tuu, mutta tuleepahan ne jonkunlaiset. Elikkä tässä niin ruosteen irrotus onnistuu oikein hyvin vanteiden kehien osalta.